Namaste, rakkaat joogit. Tervetuloa mukaan taas yhteen sellaiseen ihanaa ylävartaloa avaavaan joogatuntiin. Tässä tunnissa sekoittuu semmoinen slow flow, ihanaa pieni liike ja sitten muutamia mukavia syvävenytteleviä jin-joogaharjoituksia. Muistakaa kertoa kommenttikentässä, että mitä olitte mieltä ja heittää yläpeukkuu ja tilata kanava ja lahjoittaa jotain, jos mahdollista. Mutta muuten lähdetään liikenteeseen, käydään lapsen asentoon ihan ensimmäisenä. Mulla on mukana tunnilla nyt pari blokkia ja yksi viltti, mutta jos sulla ei kotona joogablokkeja, joogatiilejä, mikä ikinä nimi niillä nyt sopikaan, niin ota käyttöön vaikka semmoinen rantapyyhe rullalle tai ihan vaikka sohvatyyny, monia eri vaihtoehtoja, mitä sä pystyt tässä käyttämään. Hyvä. Ja lapsen asennosta aloitellaan, eli tuodaan sieltä polvet noin maton leveydelle ja lähdet ihan vaan kävelemään käsiä eteenpäin. Otetaan semmoinen aktiivinen lapsen asento, eli kurotat sinne kohti maton etuosaa, lasket otsaa alas lattiaan ja pysähdyt hetkeksi tunnustelemaan, kuuntelemaan kehoa. Huomaamaan, mitäs tänään tapahtuu siellä selässä, miltä tuntuu rintarangasta, miltä tuntuu olkapäissä, missä tuntuu kireyttä, missä tuntuu vapautta. Ja myöskin, että miten sä voit tänään, mitä sä tunnet juuri nyt. Huomaa kaikki kehon viestit. Viestejä usein on väsymys, nälkä, jännitys, vaikka mitä viestejä sieltä herää. Helposti me blokataan nämä viestit ulkopuolelle, koska meillä on kiire ja meidän pitää tehdä juttuja. Mutta ota hetki aikaa ja kuuntele sitä sun ihanaa kehoasi. Miten sun keho voi tänään? Mitä se yrittää sulle viestittää? Hengitys rauhoittuu. Pikkuhiljaa tuntuu, että kaikki jännitys sulaa sinne lattiaan ja vähän niin kuin nojaat sinne lattiaan maadotut. Voit jopa kävellä sormenpäitä hieman eteenpäin. Haastaa ittees. Hyvä. Nostat sieltä otsaa, kävele kädet oikealle puolelle mattoa ja taas ulos hengityksellä rentouta otsaa alas. Pysähdy hetkeksi. Nosta päätä ja kävele kädet tänne vasemmalle puolelle mattoa. Hyvä, kurotat oikein käden sormia pidemmälle. Lasket otsan alas ja muutama syvä hengitys tässä. Hyvä. Ja nouse, pala takaisin keskelle. Ja täältä lähdet siirtymään konttausasentoon. Ranteet siellä hartioiden alapuolella. Hyvä. Ja otetaan muutama lehmäkissa. Eli sisähengityksellä sä lähdet tuomaan rintakehää eteenpäin. Katsetta eteenpäin.
ja ulos hengityksellä pyöristät selää, tuo katseen napaa ja ihan kuin yrittäisit sillä yläselällä lapaluilla koskettaa kattoa. Sisähengityksellä taas rintakehä lähtee eteenpäin. Ja ulos selkä pyöristyy. Viimeisen kerran sisähengitys tuo rintakehä eteenpäin. Ojenta ja taaksepäin. Ja ulos hengityksen pyöristä selkää. Tällä kertaa nouset sormen päille ja pyöristä, vahvistat sormia. Hyvä, ja palaat takaisin alas. Laske vasemman kämmenen alas. Lähet tuomaan oikeita kättä ylös, piirrät iso ympyrä ja sitten etukautta takaisin alas. Ja taas iso ympyrä, tuut ylös ja etukautta alas. Viimeisen kerran ylös. Hyvä, jätä käsi tänne eteen. Paina kämmen alas lattiaa ja lähde laskemaan otsaa sinne vasemman kyynärvarren taakse tai päälle, jos tuntuu, että hartiat on vähän jumissa. Voit myös koukistaa tuota oikeaa kyynärpää, jos tuntuu, että sattuu olkapäähän, niin siinä tapauksessa kyynärpää koukkuun. Muutama syvä hengitys. Hyvä. Nosta päätä, vasen käsi tukee sisähengityksellä, tuot taas oikea käsi ylös. Ja nyt vähän niin kuin lankaneulasta lähdet tuomaan kättä sieltä rinnan alta. Älä kosketa lattiaa, vielä tehdään pari kertaa flowna. Sisähengityksellä tuo käsi ylös. Ja ulos sieltä rinnan alta, liukuu. Viimeinen sisähengitys. Ja tällä kertaa tuot sen käden alas lattia, liutat sinne pitkälle ja tuot ohimon alas lattia. Ja jos haluat, kurotat vähän vasenta kättä eteenpäin. Rentouta pää, rentouta hartiat. Ota pikku hetki, taas muutama syvä hengitys tässä. Hyvä. Käsi tukee. Sisähengityksellä tuo oikea käsi vielä ylös. Hienosti ulos ja alas. Oikein hyvä. Istu sinne kantapäille hetkeksi. Käännä kämmenet ylöspäin. Sisähengityksellä lähdet tuomaan käsiä ylös kohti kattoa. Ulos. Tuo kädet eteen ihan kuin lähtisit sukeltamaan. Selkä pyöristyy, leuka alas rintaa. Sisähengityksellä avaa rintakehä, tuo kädet sivulle ja ulos, laske kämmenet alaspäin. Hyvä. Pala takaisin konttausasentoon. Tehdään vasen puoli. Iso ympyrä, vasen käsi lähtee taakse, ylös, eteen ja alas. Ja taakse ja ylös ja eteen ja alas. Viimeinen kerta. Pyöräytät ja tällä kertaa pyöräytä se käsi sinne eteen. Laske otsa alas joko oikea ranteen taakse tai päälle. Annat hetken sieltä olkapää avautua. Venyttelet rintalihaksia, venyttelet yläselkää, venyttelet hartiaseutua. Hengität rauhallisesti. Huomaa, jos kasvoilla on jännitystä, niin koita rentouttaa kasvo. Vaikuttaa paljon meidän hermostoa se, että leukaluu rentoutuu, otsa rentoutuu. Hyvä. Nosta päätä.
oikea käsi tukee ja sisähengityksen vasen käsi ylös, ulos vähän niin kuin lankaneulasta, liuuta sitä kättä sieltä alta ja ylös ja alas. Vielä kerran. Käsi tulee ylös ja sitten sieltä rinnan alta pitkälle oikealle ja sitten voit tuoda taas oikeaa kättä vähän tukemaan. Pysyt, hengität, huomaat tuntemukset yläselässä, varsin siellä vasemman niin kuin lapaluun ja selkärangan välissä, kun se, oi, kun se lähtee sulattelemaan niitä jumeja ja tukoksia. Hengität sinne yläselkään. Hieno. Käsi taas tukee. Tuodaan vasen käsi ylös. Ja alas. Hyvä. Tuu taas istumaan sinne kantapäille. Käännä kämmenet ylös. Sisähengityksellä kädet ylös. Kämmenet yhteen. Ulos kädet eteen, kun sukellat. Sieltä selkä pyöristyy, leuka alas. Sisähengityksellä avaa rintakehä. Ja ulos, pyöräytä kädet alas. Hyvä. Sitten lähdetään jo selimakulle. Ja nyt me tarvitaankin niitä meidän joko blokkeja tai pyyherullaa tai sohvatyynyä, mikä ikinä siellä on käytössä. Mulla on tässä 2 blokkia. Ja ihan ensin mä teen näin. Mä laitan nää tälleen pitkittäin päin. Et nyt jos sulla on sohvatyyny tai pyyherulla, niin laita se tälleen pitkittäin päin. Ja pehmustaakseen tätä mä laitan tähän viltin vielä päälle. Hyvä. Ja sitten mä käyn täältä selinmakulle silleen, että mun pää kumminkin jää tähän blokille myöskin, että se ei roiku siellä. Hyvä. Mä tuon kädet hartioille ja sitten mä lähden piirtämään semmoista isoa ympyrää. Eli kyynärpäät ylös, auki, alas ja taas ylös. Polvet voi olla joko koukussa tai jalat suorina, mikä ikinä tuntuu kivalta. Ylös ja vielä viimeisen kerran pyöräytät ympäri. Hyvä. Kiva. Ja tällä kertaa kun tuot kyynärpäät ylös, niin kurota kädet ylös. Hienosti voit lähteä vähän niin kuin vetämään ylös ihan kun sä yrittäisit saada jostain köydestäkin ja vedät itseäsi ylöspäin sinne. Hyvä. Sitten molemmat kädet kurottaa ylös ja sitten lähdet avaamaan käsiä sivulle. Hyvä. Pidät hetken, suljet silmät, rentoutat lihakset ja hengität. Ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Mitä vähemmän sä teet itse asiassa, sitä parempi. Ja sitten lähdet tuomaan käsiä ylös. Anna itsellesi iso halinappa kiinni sieltä lapaluista asti. Muista kumpi käsi on päällä. Vaihdetaan vielä puolta. Avataan kädet ihan oikein iso avaus, sydän avaus. Ja sieltä sitten toinen käsi nyt päältä. Ja iso hali. Oikein hyvä. Nyt laske kädet alas. Tuut sieltä ylös sen verran, että käännät tämän sun blokin tai pyyherullan tänne lapaluitte alle näin. Nyt vaakaa sentoon. Lähet takaisin sinne makamaan. Lapaluitte alla on nämä blokit. Hyvä. Sitten sä tuot sormet ristiin tänne takaraivolle. Ja uloshengityksellä nostat ittees. Koita tuoda kyynärpäitä yhteen.
Ja sisähengityksellä sä vaotat päätä alas, avaat kyynärpäitä sivulle. Ja taas ulos, lähde nostamaan. Sisähengityksellä vapautat alas. Tee vielä kerran ja ylös, pyöristä selkä. Ja takaisin alas. Hienosti. Tällä kertaa nouset ylös ja kurota sormenpäitä kohti varpaita. Tuo sormet ristii sille, että etusormet osoittaa sieltä eteenpäin. Ja sitten lähdet tuomaan käsiä ylös ja sieltä pää taakse. Hyvä. Ja venytät. Kato, saatko kädet alas. Jos ei, niin kyynärpäitä vaikka vähän koukkuun. Hyvä. Hengitä. Hienosti. Ja kädet takaisin alas. Sieltä rullailet itseäsi taas ylös. Tällä kertaa nappaat ne blokit kokonaan pois. Voit ottaa yhden blokin tai sitten se sun pyyherulla käteen. Laskeudut takaisin lattian. Tuo polve koukkuun ja aseta tämän blokin. Jätä polvien väliin. Nostetaan jalat lattiasta. Hyvä. Käännyt oikealle kyljelle, ihan tälleen niin kuin kokonaan oikealle kyljelle. Jätät oikean käden tällaiseen 90 asteen kulmaan. Vasen kämmen niskan taakse. Nyt uloshengityksellä lähdet tuomaan kyynärpäätä kohti rannetta. Ja sitten sisähengityksellä pyöräytät rintarangan auki kohti kattoa, kyynärpää ihan sinne vasemmalle. Ja lähtee taas kosketus. Ja avaus. Ja kosketat vielä kerran. Ja sieltä avaat rintakehän kohti kattoa. Ja nyt voit vapauttaa käden ja tuoda käden sinne vasemmalle. Koitat rentoutua. Jos haluat, voit myös oikea käden tuoda sinne polvelle, jos tuntuu, että jalka lähtee lipemään pois. Vähän tuet sillä oikealla kädellä reittä. Hengität. Hyvä. Lähdetään tuomaan polvia keskelle ja ihan pyöräytät sieltä itsesi vasemmalle kyljelle. Vasen käsi jää 90 asteen kulmaa, oikea käsi sinne niskan taakse. Hyvä. Ja kosketat kyynärpäällä taas rannetta, vasenta rannetta. Sisähengityksellä avaa oikea kyynärpää tänne oikealle. Ja taas käännyt, kosketat. Ja avaat. Sä voit myös tuoda pään alle vaikka viltin tai tyynyn, jos tuntuu, että pää kaipaa vähän tukea. Ja viimeisen kerran kosketus. Ja avaus. Hyvä. Ja laske se oikea käsi rennoksi lattiaan. Tässä nyt on semmoinen juttu, että jos tuntuu, että se käsi jää roikkuu ilmaan, niin vähän enemmän tukea polvia alle. Sä voit kääntää vaikka sen blokin tai tyynyn ihan sinne alimmaisen polven alle ja silleen, että saat itse sen verran nostettua, että sä saat ton lapaluun lattiaan, mielellään olkapään lattiaan. Hyvä. Ja otetaan hetki taas näin. Ihanaa. Ja lähdetään palaamaan takaisin keskelle. Voit vielä halata polvet rintaa kiinni ja me ollaan valmiita tämän
tämän sarjan kanssa tänään. Mutta jos sä haluat, sä voit jäädä vielä hetkeksi lepäämään shavasanaan. Muuten me pyöräytetään itsemme täältä ylös. Mukavaa ristiistuntaa, kädet vartalon viereen ja vielä kerran kämmene kääntyy ylöspäin. Sisähengityksellä kädet ylös, ulos kädet eteen, selkä pyöristyy. Ja avaat kädet sivulle, rintakehä avautuu ja tuot kädet yhteen sydämelle. Kiitos, namaste. Tämmöinen pieni simppeli sarja tänään, tähän aamuun tai iltaan tai päivään tai yöhön, milloin ikinä siellä kotona harjoittelekaan. Niin ihanaa, kun lähdit joogaamaan kanssani ja mä tosissaan toivon, että rintarangassa on nyt enemmän tilaa, keuhkolle enemmän tilaa, sydän enemmän avoimempana, voit lähteä sitten jatkamaan matkaasi ja muista, että tämä on todella helppo ja kiva harjoitus, jos teet päätetyötä tai näprää puhelinta paljon. Mikä ikinä on se syy, että rintaranka tuntuu niin kuin supistuvistaan, niin ota tämä tunti käyttöön ja heti tulee semmoinen hyvä olo, että ryhti on kunnossa, itsetunto kunnossa. Kiitos, nähdään taas seuraavassa joogamatkassa. Moikka!